Elixirin siivouspalvelu, hyvää huomenta. Huomenta. Saadaanko tulla? No, tämän kerran. Uskokaa tai älkää, me ollaan menossa siivoamaan Lassin kotiin. Oletko sä valmis? Mä en nimittäin tiedä yhtään mitä ollaan. Nyt rupeaa jännittää. Siis kato. Vaan mies voi nukkua näin, et sille ei ole lakana. Tää on ihan järkyttävä. Se on Lassi käyttänyt jesaria tonne niinku petauspatjaankin. Ihan kätevää. Siis mitä mä teen? Siis tää vetää mua tää imuri. Siis ei oo todellista. Nyt rupes kyllä Lady Sulperin kyllä kädet heilumaan ja mä tuun imuroimaan teidän kaikkien kodit tällä laitteella. Siis tää on ihan järkyttävää. Mä en edes halua haistaa.